No niin, näillä näkymin viimeinen video. Loppubossi. Jännittävää. Siis ei näistä nämä maat. Mikään bossi ei ole ollut niin vaikea. Mutta se, että miten kauan menee, niin en tiedä. Apua, mitä nyt täällä? SSD. Voi ei. Hän uskalla. Mitä me ollaan tuolla sisällä? Voi ei! Kua, mikä toi on? Mitä? Ai, pitääks munkin mennä? Tässä ammutaan! Apuva! Mutta tässä on apuja aika paljon. Ai, tässä on... Tässä on palapelipalasiikin, okei. Nyt sattuu. Tässä ei voi niinku muuta kuin vaan sivulla. Hei! Ees rikki! Paista! Ei, mamma! Mä usuin. Väistä nyt hyvänä aika. Hei! Tää nyt... Wow! Apua! Kuva! Tää on vaikeeta. Mä en niinku tiiä. Toi oli jätti tykki. Hei, auttakaa nyt vähän. Mä en voi mennä ylöspäin, niin... toinen. Ei, keskellä, sivuun, ei, nyt se menee, taaksepäin, apua. Voisit kuolla. SingStar. Miks tää ei ammu niinku pitäis? Vielä one more. Käänny! Mm.
näköjään niinku... Hei! Kuva. Appuks mulla? Ää! Ei, ei, ei. Tämähän on pitkä. En mä saanut edes kaikkia. Onks se, et mun pitäis hoitella nää keskellä olevan? Wow. Kaikki peleen! Ai ai ai. Yes! No ihan sama, mä sain sen. No niin, nyt mun ei tarvi sitä saada. Näin. Mitä vielä? Jee! Mitä vielä? Apua. Mä en voi ampua! Bye. Ei, mulla on 2 elämää. Tässä on pakko olla joku bossi. Ei. Oh no. Avaruus. Tyketys. Onnenpyörä. Magneetti. Mikä on magneetti? Mitä mä magneetilla teen? Kerää näitä vai? Ja mitä sitten? No niin, mitä nytte? Ui! Oi! Varo, etten tukea. Hei, mitä nyt? Eikö mä lyömään tätä? Monta kilpaa tässä oli. Onks taas onnen pyörä? Noniin. Okay. NYT nyt! Mikä tää on? Okei. Okay. Apua. Tässä niinku testata osaaks mä. Ai. Oh no. Nee, tulkaas käärmeet ja... Mäkkiä! Monta tuossa oli toi sama kuin viimeksi. Voi ei, pääkallo ei voi tuoda hyvää onnea.
No hai hai. Äädi. No niin, uusi yritys. Ei voi tulla kahta kertaa peräkkäin. Ei oikeesti. Ei näitä. Näitä pyllyjä. Turpitsoja. Mä vihaan näitä. Ampukaa nyt. Ei kolmas kerta, ei voi. Tuossa voi vähän niinku... Mikä tää oli? Okei. Okay. Oli tää. Hei, mit? Apuva. Milloin tää lopettaa, hei? Apua, näit tulee liikaa. Ehkä mä aina vaan laitan sit keskellä, en mä tiedä. No mut tässä ei oo nyt vaan se. Onks tää viimeinen? Jee! Bye. Mikä toi nyt sit onkaan niin? SSD. Eikä siinä kaikki. Tämä ei ole taas ohi vielä. Ooo, tyki! Pääsekö me tykittää tota? Ei, me pitää... Mitä hetki, tästä ei tule hevon kyljää. Apua. Voisiks jo luovuttaa, hei. Saas hännettä palua. Pelastetaan suut. Sä oot pelastanut meidät jo kerran. Tai minne toi hahmo joutu? Se joutu sen kynsiin. Tästä on pakko tulla jatkoossa. Sillä lähti käsi. Korjataan. Ihan niin kuin tässä ihan alussa.
Hei, mitä? Aha, lähti toinen käsi. Joo, sä saat mun käden. Mä en tee mun kädellä mitään. Hei, mitä tässä pitää tehdä? Irrottaa osat. Ja sit mä saan uudet. Come on, 300 bottia. Kai nyt on antaa kahdet kädet ja kahdet jalat. Ehkä pääkin vielä. En mä tiedä. Lähteekö tää pää irti? Ei. Vähän virtaa, hei. Jaa, sydän. Tuolla on uusi sydän ja... Haloo? Jee, mä elän! Mikä lopputekstitysrymistely? No mikä täällä? Kauan tää on kestänyt? 17. Ootas hetki. Onpas jännä. Jännä tavalla tehty. Tekstit tulee niinku... Onks noi VR-lasit? Okei. Ei, mut saaks näistä kolikoi? Saa! No mä haluan. Voi hetsi, pitää sit kaikki hajottaa. Kaikki mitä voi. Thank you.
Milloin tää loppuu? PS mikä? Kakkonen. Kakkonen. Oi, oi, oi. Häh? Tässä on nyt niinku nää kahi. Tässä on tää hidastus. Fast robot. Yeah, yeah. Erittäin tykkää. On tää niinku omalla tavalla hauskempaa kuin vaan semmoset tyhmät. Mikä tää on? Haluun paljon kolikoi, hei. Miten täällä voi vielä olla vihollisiakin? Voisko tää loppua? Minä! Tai siis sinä. Oli hauskaa. Peli on paketissa. Mä tiedän, ehkä vois vähän katsoa.
Mä tiedän, en mä jaksa. Voi tehdä uudestaan, koska en mä kyllä halua. Mikä? Okei. Onks toi nyt se mestarihaaste, josta olen kuullut? Kun saa 2 bottia. Tumma hoita. No ehkä mä teen vielä, mut en tänään. Sitten kun mä kerkien. Huomenna keskiviikko. Ehkä huomenna mä voisin yrittää tätä. Mikä tämä sitten ikinä onkaan. Toi teksti vaikutti vähän siltä, että onkohan tossa niinku vähän kaikkea. Tai siis mä luulen, että on se mestarihaaste juttu. Mut mä en oo ihan varma. Et tuolla niinku kerrataan vähän niinku, että mitä olet oppinut tässä pelissä. Mutta... joo. Tuolta noin pari mä vielä voisin tehdä ja... siis onko mun kaikki muut nyt niinku kultaa? Kultaa. Kulta. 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 Täältä mä en tiedä. Mulle ei mitään kärryä, mikä toi yksi palapelin pala on. No, mä voisin yrittää tuota etsiä. Ja sit tuot on se yksi kenttä. Ja... mut noita mä en kuvaa. Mutta tän mä kyllä kuvaan. Mutta peli oli ihan... 5/5 oli rahansa arvoinen mun mielestä. Ei tullut missään kohtaa niinku semmoista ajatusta, että en mä pelaa tätä, tää on liian tylsä tai vaikea tai... siis joka tapauksessa, jos mä olisin niinku pelannut tän varmasti, mutta tää nyt oli ehkä vähän kivempaa kans niinku kuvata tubeen. Koska sen, mä tein sen minijutunkin. Mikä sen nimi nyt oli? Joku... vähän niinku... toi... Astro, niinku demo. Se minijuttu. En mä muista edes mikä sen nimi oli, mutta... tää oli todella kiva peli. Suosittelen ostamaan. Ja no, todennäköisesti viimeisellä videolla palataan tähän. Toivottavasti ei mene hermo, toivottavasti pääsen. Jos en pääse videolla, niin en, ehkä sitten ei kuvaa tämän, mutta... näihin tunnelmiin ja ensi kertaan. Ja siihen asti, moi!